Jerry Rossi tässä, moi. Tervetuloa seuraamaan minun ensimmäistä striimiäni. Tämä on tosiaan eka kerta, kun puhun tälleen kameralle ja tehdään tällaista striimiä. Pieniä teknisiä vaikeuksia oli tuossa alkuun, mutta nyt pääsin aloittamaan. Tässä olisi tarkoituksena kertoa, että kuka mä oon, mitä teen, vähän omasta kisaurasta sekä myös kannustaa ihmisiä liikkumaan. Aloitetaan vaikka siitä, että nyt kun tuo vuosi vaihtui ja monilla on sitten suunnitelmina, että lähdetään parantamaan sitä omaa kuntoa, muutetaan niitä elämäntapoja ja siihen liittyy aina se ravinto sekä liikkuminen. Ja monesti varsinkin sellaiset ihmiset, jotka ei ole kuntosalilla käyneet eikä ole aktiivikuntoilijoita, ne tahtoo aloittaa se aina liian rankasti. Elikkä mikä tarkoittaa sitä, että siellä syödään liian vähän, eli ollaan todella pienillä kalorimäärillä ja ravinnolla, sekä autetaan se liikkuminen sille, että tehdään niin kuin olisi tehty sitä aina. Eli se liikunnan määrä on monesti liian iso. Ja siinähän käy sitten silleen, että se into tehdä sitä stoppaa ihan ennen aikoja, ennen kuin aletaan niitä tuloksia saada ja sitten taas siirrytään siihen entiseen. Eli monesti on tuolla jotain tällaisia muotidiettejä, että kerrotaan, että jätät ne hiilihydraatit kokonaan pois sieltä ja syöt vaan sitten proteiinipitoista ravintoa. Tietysti tuollaisessa ketodietissäkin, siellähän pitäisi olla kuitenkin sitten rasvaakin mukana. Ottaa se siihen huomioon ja ilman muuta siellä saisi olla vihanneksia. Vihanneksia kuitenkin tasapainottamassa sitä ravintoa. Mutta monesti näistä asioista ei oteta selvää riittävästi, siellä ei ole ketään taustalla ihmistä, joka auttaisi näissä asioissa. Eli kannattaa silloin, jos itse on epävarma, niin kääntyä sellaisen ihmisen puoleen, joka osaa sinä auttaa. Eli kertoo teille, millä tavalla se kannattaa lähteä aloittamaan, minkä verran syödä, minkä verran liikkua alkuun. Ja siitä vähitellen, kun se kunto sitten kehittyy, niin rupeaa lisäämään sitä liikuntaa. Ja tosiaan, että ne ruokamäärät putoisi ihan liian alhaiseksi niin aloittaessa. Eli tässäkin tulee se kysymykseen, että kun menette sinne kauppaan, niin ostakaa niitä ruokia pelkästään, mitä on siihen suunnitelussa ohjelmassa. Eli kuitenkin jokaisella ihmisellä täytyy olla alkuun se motivaatio, että onpa minkä kuntoinen ihminen tahansa. Että onpa siellä ihan pohjakunnossa tai sitten on jo niin kuin jonkun verran vaikka käynyt siellä salilla tai lenkillä tai kuntoilu, niin aina pitää olla se motivaatio, jonkunlainen suunnitelma. Suunnitelma siitä, että miten lähdetään etenemään. Eli täytyy olla suunnitelmallisesti ne treenit sekä myös se ravinto siinä mukana, koska muuten se ei vaan yksinkertaisesti vie eteenpäin. Eipä siinä tuosta asiasta oikeastaan sen ihmeempää sille, että en niin kuin isommin lähes sitä kertomaan, että mitä ne määrät pitäisi kenelläkin olla, mitä syödään ja mitä ne liikuntamäärät on, koska meitä on erilaisia yksilöitä, toiset on jotakin tottunut tekemään, toiset on taas ollut ihan siellä sohvaperunana ja niillä se tosiaan se määrä siinä liikunnan määrä alkuun pitäisi olla niin suhteellisen pieni, että siinä on semmoinen jonkunlainen jatkuvuus, aina pitää ajatella sitä jatkuvuutta ja asennehan se on mikä ratkaisee sitten. Vaikka sinne otettaisiin se PT taustalle, niin joka tapauksessa, kun PT antaa ne ohjeet, ihmisellä pitää olla se asenne ja motivaatio, ja sitten noudatetaan niitä ohjeita ja mennään sen mukaan. Sitten voisin vähän kertoa itsestäni, että kuka mä oon ja mitä mä oon itse harrastellut ja mitä on saanut aikaa. Eli tosiaan oma laji on ollut kehonrakennus. Ja lähinnä olen tuossa omassa lajissani valmentanut itse itteeni. Ja toisaalta se oli hyvä asia. Mä etin ja kaivoin sitä tietoa sitten paljon. Ja sitä tuli sitten muiden kilpakumppanien kautta jo alkuaikoina niin kuin kansallisella tasolla ihan Suomesta. Ja sitten siirtyessäni 2011 ammattilaiseksi, niin mä sain sieltä tietoa aika paljon kilpakumppaneita. Oli itse aktiivinen jututtamaan heitä. Et siellä oli esimerkiksi Flex Lewis, oli parissa kisassa mun kanssa mukana ja mä näitäkin kyselin paljon tietoa. Ja löysin sitten sellaista paljonkin tietoa, mitä itse tavallaan oletin aina, kun kattelin jotakin videoita, mitä ammattilaiset teki esimerkiksi. Sitten tuli sieltäkin selväksi se, että siellä oli paljon
paljon esimerkiksi ihan Zoom-mielessä tehtyjä videoita, eli ne treenit ei ole todellisuudessa samanlaisia, mitä siellä jossakin videossa on, missä niin pyritään vaan nostaa mahdollisimman isoa painoa ja näyttää, miten se rauta siellä liikkuu. Et se keorakennustreeni poikkeaa paljolti siitä, mitä se on tuo voimailu, voimalajit, voimannostot, painonnostot, voimamieslajit. Se on niin todella, todella eri tyylistä se treeni, mutta esimerkiksi Suomessa on aika pitkälti vaan aina uskottu sitä, että mitä isompaa rautaa sillä heilutetaan, niin sitä enemmän ne lihakset kehittyy, mutta nyt ei ihan pidä paikkaa sitä. Ilman muuta, jos on isot lihakset, niin kyllä sitä sitten jaksaa tehdä ihan oikeakin ja oikealla tekniikolla niitä raskaalla painollakin niitä sarjoja. Mut tosiaan sitä omasta kisaurasta, niin mä aloitin 1998 kilpailemaan, eli silloin oli ensimmäinen Suomen mestaruuskilpailu. Niskasen Veli-Pekka potki minua sillä lavalla ja sillä alkoi usko mennä, että ei tuo kaveri sinne ikinä menee. Sä ajattelin, että mä aina olin vähän sellainen, että meinasin lähteä, mutta mä ei kiinnostanut se diettaaminen sinne kisaan. Sitten lopulta 98 päätin ja lähin ja se oli eka SM-kisa, 80 oli silloin nelonen. Sitten mä ajattelin, että tämä on kyllä ihan mun oma juttu, tykkäsin siitä ja tiesin, että jos mä teen niitä asioita vaan paremmin, niin mä mahdollisesti pystyn niin nousemaan ainakin niin kansalliselle huipulle. Sitten seuraava kisa olikin sitten seuraava SM-kisa vuonna 2000 ja siinä tuli sitten jo ykkössija. Siihen väliin mahtui joku semmoinen kutsukilpailu, jossa oli sen ajan Suomen huiput. Se oli eri sarjoista valittu painoluokista kilpailijoita ja oli siinäkin niin ihan kohtalaisella menestyksellä. Muistaakseni neljäs oli siinä kilpailussa silloin, mutta se valo vaan itseä uskoi. Ja sitten se 3 viikkoa sen kisan jälkeen kovasti töitä ja voitin sen ensimmäisen Suomen mestaruuden sieltä. Ja siitä sitten jäi siihen koukkuun tavallaan siihen kisaamiseen ja se oli sellaista enemmän itsensä haastamista. Mä aina ajattelin, että mä koitan vaan parantaa itseäni ja etin sitä tietoa avoimesti. Ja tietysti siinä oli niin kuin sanotaan se 2000-luvun alkupuoli ja se eka 10 vuosi oli silleen, että mä kuvittelin jossain vaiheessa, että mä tiedän kaikesta kaiken, mikä liittyy tuohon treenaamiseen, mutta en mä todellisuudessa tiennyt. Ja Suomessa oli aika heikkoa kuitenkin se tietotaito niin kuin näissä kehonrakennus- ja niin fitnesslajetkin kehonrakennuksen fysiikan rakentamisen puolesta. Eli se tietotaito oli vähän heikko. Ja niin kuin äsken tuossa aikaisemmin kerroin, niin monet aina ajattelee, että mitä isompi rauta siellä heiluu, niin sitä pitemmälle sä oot kehittynyt. Mutta se ei vaan ole tosiasia tässä, että siellä pitää oikeasti osata kohdistaa lihakselle ne treenit. Ja niissä liiketekniikoissa on parantamista vähän itse kullakin. Ja sanotaan näin, että itsekin, jos en ole tosi tarkkaan, niin kyllä tahtoo itselläkin lipsua. Sitten autetaan aina monesti niin kuin muilla lihasryhmillä, kun pitäisi tehdä jotakin tuota tiettyä lihasryhmää. Ja siellä sitten tahtoo olla, että siirtyy se rasitus ja se jännitys ei enää olekaan siellä kohdelihaksessa. Ja silloin voi opita sitä tiettyä, jos siellä on vaikka niin kuin rintalihasten kanssa on ongelmaa tai selänlihaksiston kanssa, jos niitä ei opita jännittämään siinä sarjan ja koko toistoalueen aikana, niin ei ne vaan kehity sitten. Mutta tosiaan se eka 10 luku tältä vuosituhannelta meni vähän silleen, että kuvittelin ehkä vähän itsestäni liikoja. Menestystä tuli siinä kuitenkin, että tuli niin kuin 4 Suomen mestaruutta sinä aikana, 2 Pohjois-Pohjan mestaruutta ja se oli niin kuin useampi overall-voittokin noista ja sitten oli jotain GP-kisavoittoja tässä lähimaissa. Semmoisia, mitkä oli ihan tavallaan kansainvälisiä kisoja, että Euroopan maista tuli niihin kilpailijoita ja niistä tuli useita voittoja. Ja ajattelin, mä tuudittauduin siihen, että on sillä tasolla, että kun me vaan suunnilleen kunnossa, niin silloin pärjää ja mahdollisesti voittaa niitä kisoja. Mutta ei se kipinä ollut sitä mihinkään hävinnyt, mutta sitten vaan mietin, että mikäs tässä, että kun pitäisi päästä vähän pitemmällekin, että ei tämä niin itse tyydytä näin. Ja siellä 2006 mulle tarjottiin ensimmäisen kerran pro-korttia, mutta kun itsekin on tällainen suhteellisen pienikokoinen, lyhyt kaveri, ja sitten ajattelin, että mitä mä menen sinne niin niitä 100-kiloisia tai yli monstereita vastaan, että eihän mä maksimissaan se 90 kiloa saa itsekin salvalle painoa, että miksi mä sinne menisin. Ja jätin ottamatta silloin 2006 sen pro-kortin ja jatkoin sitten ja amatöörinä ja
ajattelin kehittää fysiikkaani vielä siinä ja jonkun verran vielä tuli kehitystä siinä, mutta ei mitään mainittavaa. Ja sitä ajattelin, että ikä jo niin paljon tuolla, oliko se 2009 vuosi, silloin tuli kuitenkin useampi kisavoitto ja overall-voitto siinä niin amatööripuolelta ja SM- ja PM-kisossa lähinnä, niin ajattelin, että otan sitten se pro-kortin vastaan ja siirryin sitten 2011 sinne ammattilaispuolelle ja olihan se vähän silleen, ajattelin itse, että se on vähän kuin mopolomoottoritielle, että itse on kuitenkin aina pitänyt itse ihan täysin amatöörinä ja on tehnyt sitä vähän silleen, että on niinku muita töitä ollut, että onneksi on jonkinlaisia tukijoita ollut siinä, mutta ei se Suomessa ihan älyttömän iso ole niinku näissä lajeissa se sponsoreiden saaminen, mutta kuitenkin sille, että pystyn kilpailemaan, että joitain kilpailuja mä kävin ammattilaisena 2011-2015 ja niistä oli sitten parhaampina saavutuksena oli Lontoossa, Lontoon GP kutossia, eli se on kuitenkin ainakin omasta mielestäni hieno saavutus, että pääsi niinku finaaliin ja se oli kaksipäiväinen kisa ja pääsi sinne toisena päivänä sinne finaaliin ja se oli Flex Lewis voitti silloin se jo itse oli tosiaan kuudes ja jälkikäteen ajateltuna, niin jos olisin osannut asiat tehdä paremmin, että itse oli aika laiska aina harjoittelemaan ottaa poseerausta esimerkiksi, niin siinä mä annoin aika paljon muille eteen ja sitten tietyt sellaiset, sanotaan niin kuin selkä oli mulla varsinkin selkäpuolelta, niin en vaan riittävästi hakenut tietoa siihen selän treenaamiseen, niin siinä meni aina varmaan pari-kolme sijaa aina alaspäin sen takia, että mä olin sieltä niin selän alueelta huonompi kuin ne parhaat ammattilaiset ja senkin on sitten jälkeenpäin oppinut, mutta todellakin kun en enää ammattilaisena kilpaile ja sanotaan, että se paras aika on itsellä ajanut ohi, että ei tämä ikäisenä enää niin älyttömän paljon kehity niin siitä ei sillä tavalla enää niin kauhean iso hyötyä ole, mutta on se tietyllä tavalla motivoi, että kun on oppinut jotakin uusia juttuja, on se kiva nyt treenata sitä selkeää silleen, että huomaa, että ei, että se on parempi kuin silloin ammattilaisaikoina. Tavallaan se tuntuu kivalle silleen, mutta tosiaan niin se, että ammattilaisuralta oli se kutossia, oli sitä kevyemmästä sarjasta, kun se kevyempi sarja tuli silloin, mä en muista mikä vuosi, mutta se on kymmenisen vuotta nyt ollut siellä mukana, niin sieltä se kutossia on se paras ja olisinko mä 6 kilpailua kaiken kaikkiaan käynyt niitä ammattilaiskisoja. Kisoja sitten ja kilpailin 2 kertaa ihan siellä Openin puolellakin, että Open on se, mikä on niin kuin painoluokat, että siellä ei kavereita punnita, ettei tarvitse mistään vaakalukemista päästä niihin vaakalukemiin silleen, että ei, siellä saa painaa ihan kuinka paljon vaan, että ei ole sillä merkitystä ja saa tietysti painaa ihan kuinka vähänkin vaan, että ei se ole aina kahtuminen siihen, että kuka se kilo on tai iso on se paras, vaan se katsotaan se kokonaisuus sitten fysiikasta sitten ja sen mukaan ratkaista sitä kun vertailla ne. Openin puolelta, pro-puolelta mulla on 9 sijaa. On paras sieltä se oli 2013 Nordic Pro-kisasta. Tuossa jossain haastattelussa Kille Kujala kuului kertoa, että hän oli 10. jossain ammattilaiskisassa, että hänellä on Marko Savolaisen jälkeen paras sijoitus suomalaista Open-puolella, niin se nyt on kyllä suoraan sanottuna täyttä pötyä, koska mulla on se 9 sija siellä ja se on parempi kuin se Killen 10. sija. Että ei tietenkään voida vertailla Killen kanssa toisiamme, jos sama aika lavalla on oltu, mutta siinä puhuttiin noista sijoituksista ja tosiaan mulla on se 9. sija on sieltä Openin puolelta ja sitten 6 sija on sieltä kevyemmän sarjan sen 212 puolelta ja parhaat siellä. Sitten ajattelin 2015, että mä lopetan, tuli jo ikäisen verran. Mietin, että lopetan sinne niin kuin ammattilaiskisoihin, että en enää sen jälkeen en kilpaile ja en viitin enää itteni rääkätä ja vetää sinne. Sitten ammattilaispuolen kisoihin, mutta se jää aika lyhyt aikaiseksi itse asiassa se päätös sitten, että kumminkin 2017 tein sitten taas paluun ja menin amatööripuolelle ja itse asiassa mä menin siinä vähän puolivalolla silloin, että kisoihin ja en niin kuin valmistautunut tarpeeksi tosissani. Että se oli vähän sellaista, että kunhan nyt lähen ja katson, että mihinkään, että käytä tuossa kotiyleisössä SM-kisoissa ja katson, että mihin se riittää. Ja se tuli silloin tuloksena kakkossia sitä
90-sarjasta siinä ja tota, en mä nyt millään lailla tyytyväinen ollut, mutta se kisa meni muutenkin silleen, että en mä siellä suoraan sanottuna sen lavalla olisi kiinnostunut olla, kun isä kuoli siinä aamusella, tuli tieto puhelimeen, että isä on kuollut ja sitten piti iloksi nostaa sinne lavalle, niin se ei ollut ihan mikään, se oli kyllä raskain kisa eläessä. Ja tota, sitten siinä meni sen jälkeen taas pari vuotta ja ajattelin, että käyn vielä kokeilemista ja muuten huono maku tuota näistä kisoista, että jos viimeinen kisa on sellainen, että mikä on mennyt vähän tota, eikä ihan vähänkään penkin alle, että kun ei, tosiaan se oli maailman tekijä summa, että se epäonnistui sitten. Ja 2019 syksyllä meni sitten SM-kisoihin taas ja siellä oli tuloksena kakkossia, oli vähän itse pettynyt, että oli kyllä oikeasti kunnossa siellä ja suoraan sanottuna ootin kyllä, kun on niin paljon kilpailuja, aina nähnyt kuitenkin tuota, millekä ne muut kilpailijat näyttää ja tuota, osannut vähän verrata itteeni sinne ja no kakkossia kuitenkin 126 kilpailijan joukossa, se oli ihan ok ja sanotaan, että 50-vuotiaalle kaverille kuitenkin yleisessä itseä 20 vuotta nuorempien kavereiden joukossa, mutta ei siinä sitten ilmoittivat vaan sitä Kehonrakennusliitolta, että joo, että sut on valittu kanssa tuonne Lontoon Amateur Olympiaan ja ajattelin sitten, että ilman muuta lähden sinne, kun liitto maksaa matkat ja tota, ei muuta kuin sinne ja ilmoittauduin sekä Masters plus 40V-sarjaa että siihen yleiseen ja sehän tota, Amateur Olympia, se on kansainvälinen kovatasoinen kisa ja Lonto on sellainen paikka, kaupunki, joka vetää kyllä kovia kilpailijoita ympäri maailmaa. Ja siinä oli kuitenkin, meni ekana se, ensiksi jätti sijoitukset sinne Masters-kisassa ja se oli painoluokaton, sen mä voitin siellä ihan täysillä tuomariäänillä. Eli tuli semmoinen paluu voittokantaa silleen, että itsellä oli vain 17 amatöörikisan voitto, kun lasketaan kaikki niin kuin overall-voitot ja tällaiset niin kuin kaikki sen mukaan. Niin. Olin niin kuin tosi tyytyväinen siitä ja se valo taas usko itse, että kyllähän se vielä kuntoon päästiin. Ja tota, yleisestä tuli sitten kolmossia sitä amatöörikisasta, kolmossia sitä 90-sarjasta ja se ei mun mielestä ollut tosi aika huono, että sielläkin oli joku lähes 30 kilpailijaa ja sitten se oli se Suomen mestari, joka kaksi viikkoa aikaisemmin voitti minuut ja hän oli siinä samassa sarjassa, oli 9 ja mä olin kuitenkin kolmas. Et siinä tuota, sanotaan, että tuli vähän petrattua tai sitten vaan se kansainvälinen tuomarilinja on, että se suosii enemmän sitä massaa ja kireyttä. Et Suomessa ehkä laittiin jotain vähän muuta sitten, mutta tuota, ei siitä sen enempää sitten. Että, ja tässä on nyt miettinyt sitten itse, että tuota, vieläkö sitä viitsii kilpailla, kun tuo olisi ihan hyvä lopettaa sen 2019 syksyn kisojen menestykseen, että se oli sen verran hyvä kuitenkin, että ei sitten voi jäädä huono maku, jos menee sitten, että ei tuota, menestykään enää niin hyvin sitten seuraavassa, mutta katsellaan, että itse olen enemmän tuonne valmennuspuolelle nyt vaan suuntautunut ja olen tehnyt tuota valmennuksia kyllä itse asiassa niin ainakin 10 vuoden ajan kilpailijoille sekä toimin PT:nä ihan tuota, kaikenkuntoisille ihmisille, että ihan painon pudottajista, kunnon kohottajista ihan kilpailijoihin asti, että kehonrakennus- ja fitnesslajien kilpailijoita on valmentanut ja se 10 vuotta on tehnyt sitä hommaa, että tota, siellä on tiettyjä sellaisia ihan sanotaan niin kuin Suomen mestariksi astikin olen valmentanut, että on niitä ihan useampiakin ja tietysti enemmän on vielä jotain SM-finaalisteja ja mitalisteja, mutta jos poimitaan jotain, niin esimerkiksi Mikko Ovaskainen, hänet valmensi 2013, kun se oli Suomen mestarista. Mikon kanssa muutama, pari-kolme vuotta tehtiin yhteistyötä ja Mikko ensimmäisen Suomen mestaruuden voitti silloin 2013 ja overall voiton kanssa. Ja Heini Hakalahti on tuota Body Fitness vuotta 2017. Hänet valmensi Suomen mestariksi Body Fitnessissä ja overall voittajaksi. Ja onhan niitä paljon muitakin, mutta itse on vähän ollut silleen, että mä en ole kovin paljon mainostanut itseäni, että tämäkin on ensimmäinen kerta, kun kameran edessä vähän puhun itsestäni ja siitä, mitä teen. Ja tota, tämä on tavallaan vähän uutta, mutta katsotaan, mitä se tulee. Ja jos ihmisiä kiinnostaa, niin voi aina valita joku vähän suppeampikin alue, mistä puhutaan. Ja tota, vähän yksityiskohtaisemmin käy sitten kaikkea siinä läpi.
Mutta tosiaan niin sitten kuntosaleilla siirrytään asiasta toiseen. Kuntosaleilla näkee paljon ihmisiä, jotka on tosiaan motivoituneita, varsinkin tuolla nuoremmissa. Että on todella motivoituneita ja varmasti seuraavat paljon kehonrakentajia tai fitnesslajien kilpailijoita ja haluavat päästä eteenpäin siinä. Siinä niin heilläkin olisi hyvä aina olla sellaisia jotain välitavoitteita. Sillä itselläkin oli silloin alkuun, ennen kuin kilpailinkin, niin minulla oli aina välitavoitteita, mitä mä ajoin takaa. Se voi asettaa omassa painossa, välillä voittaa välidiettejä vetää, koittaa sitä lihasmassa hankkia lisää. Voihan se olla silläkin, että asettaa niihin sarjapainoihinkin. Että kyllä se tietynlainen progressio sielläkin, niin se johtaa eteenpäin. Mutta siinä pitäisi aina muistaa se, että se suoritustekniikan kustannuksella ei niitä treenipainoja vietäisi ylöspäin. Että pyrittäisiin aina ehtimään sitä tietoa ja käännyttää sellaisen puoleen, joka osaa oikeasti neuvoa lajikohtaisesti treenaamaan. Että mä osaan tämän niin kuin kehonrakennusharjoittelun, mä osaan sen neuvoa. Mutta mä en ole esimerkiksi mikään, joka osaa neuvoa voimannostajia. Että vaikka me tehdään kuntosalilla, niin kuin kaikki tehdään se työ, mutta ne on erityylisiä lajeja. Ja tosiaan mä olen erikoistunut siihen kehonrakennusharjoitteluun. Ja sanoin, että se kehonrakennusharjoittelu, mikä on se lihasta harjoittava treeni, niin se käy sinne just sinne lihaskuntoharjoitteluun myös. Eli ihan aloittelijasta pitemmälle edenneelle, niin ehdottoman tärkeää on se, että ne liikeradat tehdään oikein ja opetellaan tekemään lihaksella. Et se ei ole vaan sellaista repiimistä ja vähän sinne päin tekemistä. Et voisi sanoa, että ihan niin kuin maallikot, jotka käy tuolla salilla, ja vaikka ne olisi niin kuin jonkun verrankin käynyt siellä taikka vuosia ja ei ole niin kuin tarpeeksi panostanut siihen liikeradatojen opiskeluun ja siihen, että treenataan lihaksella, niin ne ei näe sitä eroa edes, että jos toinen tekee oikein ja toinen tekee ihan väärin. Se liike näyttää suunnilleen, niin kuin sanotaanko, jos sitä ei tarkemmin jää katsomaan, se näyttää suunnilleen samalle, mutta sieltä puuttuu sitten se kokonaisen kohdelihaksen jännittäminen ja ei tule supistusta eikä venytystä oikealla tavalla ja varsinkin se jännitys häviää sellaisen toistoalueen aikana. Sitten ei myöskään tule tulosta. Se on vähän niin kuin tavallaan heittää aikaa hukkaa siinä. On paljon motivoituneita treenaajia, jopa kilpailijoita, jotka ei tarpeeksi niin kuin keskity eikä hae tietoa siihen, miten treenataan. Ja kuten kerroin, niin itse kuvittelin alkuja vielä tuolla suhteellisen vanhallakin iällä ja oli kuitenkin jo jonkun verran menestystä, että mä tiedän kaiken ja en pitänyt opetella uutta, mutta esimerkiksi tuo Uusitalo Ari pohjoisen suunnalla asustelee. Hän palasi mulle asioita tiettyjen lihasryhmien treenistä ja sieltä kyllä löytyy tosi paljon tietoa itselle ja sitten on niin kuin soveltanut niitä, mitä käytin sen läpi, niin sitten soveltanut vähän kaikkiin liikkeisiin ja katsonut, että hei, että ei tehdä näitä selkäliikkeitä niin, että vedetään käsillä ja silleen, että koko ajan se olkapää, hartian seutu on sieltä jännittynyt, että opettavaa oikeasti tekee sillä selällä, kun treenataan selällä ja sieltä sitä tulosta tulee, se on ihan kaikissa lihasryhmissä pätee tuo sama. Voin perustella tälleen, että vähän joka salilla näkee, että siellä liikutellaan niitä isoja painoja. Mutta se vaan, että sitten, että kun katsotte, ketkä niitä liikuttelee, niitä isoja painoja, niin onko siellä kovin monella sitten ne lihakset kehittyy silleen, että siellä on isoja lihaksia. Et, se on täysin eri asia, se voimailu ja voimannosto tai se painon liikuttaminen pisteestä A pisteeseen B, kuin se, että tehdään sitä lihasta kehittävää, rakentavaa treeniä. Tietysti tämäkin on vähän semmoinen asia, että monesta se kuulostaa silleen, että tuo kaveri puhuu pötyä, mutta kyllä mä väitän, että jos joku tulee mun oppiin, niin se kyllä huomaa sen siinä sanotaan ensimmäisen treenikerran jälkeen, mitä mä tarkoitan sillä. Että, ja kuten sanoin, niin nämä on ihan sellaisia perusasioita siinä, että sen kehityksen kannalta, että ne on ihan sekä sinne niin kuin enemmän aloittelevalle että sitten pidemmälle edenneelle ja varsinkin niille, jotka on pidemmälle edenneet, niin niille olisi ihan ehdottoman tärkeää sille harjoitella oikeasti treenaamaan lihaksilla, jos niitä lihaksia halutaan sitten. Että tietenkin en ole ainoa itse, joka osaa tämän, että osaa niitä monet muutkin neuvoa täällä, mutta kannattaa aina vähän miettiä sitä, että meneekö se homma oikein kuitenkin, miten itse on tehnyt. Ja sitten jos huomaa, että vuodesta toiseen hankaa jotakin
lihasryhmiä ja aina tekee sillä samalla tavalla ja miettii, että kun mä oon tähänkin asti päässyt näin, niin kyllä mä tästä eteenkin päin pääsen samalla tavalla tekemällä samoja asioita ja mahdollisesti niitä samoja virheitä ja niitä virheellisiä tekniikoita käyttäen. Koska kyllä se niin kuin, varsinkin näissä fysiikkalajien harrastajissa ja kilpailijoissa, niin kyllä se kertoo, että mitä se peilistä näkee ja miltä sillä kilpailavalla näyttää. Jos ne itse on huomattavaa muutosta saanut ja huomaa ne lihasryhmät, mitkä on jäljessä, niin kannattaa ehdottomasti sitten hakea sitä oppia ja opetella tuota treenaa niin silleen, että sille tulee sitä kehitystä. Toi on semmoinen seikka, mikä kannattaisi kyllä monen kiinnittää huomioon. Samoin se kuin itsekin treenailen tuolla, että voi olla treenaa jo vähän silleen, että vaan ihan omaa kuntoni ja kuntoon kannalta, mutta vaan mä olen sinne sanonut treenikaverille, että huomata, jos jossain lipsuu, että huomata siitä sitten. Että sitä mä teen aina itsekin, kun ohjaa ihmisiä, pyrin aina opettamaan mahdollisimman tarkasti. Ja ainakin itse, kun on siinä mukana, niin pyrin, että ne tehdään ne liikkeet silleen, että ne menee sitten sinne lihakselle. Tosiaan tuossa niin vähän kuntosaliharrastajiakin voi jakaa vähän silleen tietyllä tavalla eri kategorioihin. Että on siellä tietenkin sellaisiakin, jotka treenaa jotain ihan täysin eri lajia, että tekee vaan niin kuntosaliharjoittelua voimaharjoitteluna. Ja en mä siinä välttämättä sitten, että on sielläkin treenitekniikat on oltava sellaisia, että ne on turvallisia tehdä, mutta en mä siellä niin kuin lähtisi sitten opettamaan tai välttämättä, en itse tietysti ole muiden lajien valmentaja, mutta tuossa voimaharjoittelu on eri asia, että sitä voi tosiaan tehdä silleen, että tehdään tiettyjä liikkeitä, mistä saadaan hyöty siihen omaan lajiin ja lähinnä niin kuin voima-arvojen muodossa, mutta ne, jotka treenaa vaan salilla ihan pelkästään sen kuntosaliharrastuksen vuoksi, sen oman fysiikkansa kehittämisen vuoksi, niin heidän on se ensiarvoisen tärkeintä tosiaan nuo tekniikat ja tosiaan niin kuin on eri kategorioihin jaettavia ihmiset. Tosiaan niin kuin äsken sanoin, niin ne, jotka treenaa kuntosalilla vaan oheisharjoittelua, on joku vaikka jääkiekkoilija, jalkapalloilija, joku yleisurheilija ja tälleen, niin ei niille ole ihan niin tärkeä se, ei heidän tarvitse treenata niin kuin joku kehorakentaja tai fitnessurheilija niin tarkoilla tekniikoilla, mutta kuitenkin sille, että ne on turvallisia tehdä. Ja sitten on niitä aloittelevia, jotka tulee sinne salille, että heillä olisi niin kuin hyvä kuitenkin oppia tekemään ne liikkeet, se perustekeminen saataisiin sinne niin kuin oikeanlaiseksi. Tehtäisiin, että karsittaisiin ne perusvirheet edes pois sieltä. Ei heilläkään ole välttämätöntä, että se on niin tarkkaa kuin esimerkiksi jollain kehonrakenteella se treenaaminen lihaksella. Mutta kuitenkin, että karsitaan ne perusvirheet pois sieltä, että saadaan jotain tuloksia aikaisemmin. Sitten on tietenkin ne, jotka treenaa tosiaan tavoitteellisesti, haluaa sitä lihasmassaa ja haluaa muokata sitä kehoa siihen suuntaan, että on ehkä mahdollista kilpailuissa fysiikkalajeissa, niin se on taas ihan ensiarvoisen tärkeitä ne treenitekniikat. Tässä vielä jonkun verran aikaa, niin en tiedä sitten, pitäisikö tässä vielä puhua tuosta ravinnosta vähän enemmän. Että siinä alkuun jo otin vähän esimerkkiä siitä, mitä monesti tehdään niin virhettä, että lähdetään tosiaan syömään liian vähän, kun aloittaa niitä tuloksia ja halutaan puottaa sitä painoa. Mutta todellisuudessa ihminen pystyy kyllä syömään yllättävän paljon, mutta se pitää pohjustaa sille, että syödään sitä terveellistä ruokaa ja syödään niin tiettyyn väliajoin. Että siellä olisi joku sellainen, sanotaan niin vaikka 3 tuntia. Keskimäärin olisi ne ateriavälit ja syvä se 5 tai 6 pientä ateriaa päivää. Se 5kin on ihan hyvää. Ja siellä vähän katsoo sitten, että sinne aktiviteettien ympärille enemmän niitä hiilihydraatteja ja sitten vähän vähentää niitä sieltä sitten muilta ajalta, että esimerkiksi ennen nukkumaan meno ei tarvitsisi olla niin paljon. Siellä sitten vaikka öljyä, rasvaa vähän enemmän ja sinne aktiviteettien ympärille, että sitä rasvoja tarvii niin paljon. Vaikka se proteiinimäärä olisi siellä silleen, että pitäisi se sitten tasaisena joka aterialla. Että onko se vaikka 30 grammaa per ateria tai vähän isommalla 40 tai 50 grammaa per ateria. Mutta sitä proteiinimäärää ei kannata niin liioitella, että ei sitä mitään hyötyä, että syvää sitten jotain 400 grammaa päivää. Että vaikka olisi 100-kilonen kaverikin, niin mä en ole itse ainakaan omalla kohdalla nähnyt sinne mitään hyötyä. Että tietysti en nyt piti lähteä ihan erikoistumaan tässä siihen ravintoaiheeseen, mutta se vaan, että jos sitä tietoa ei ole itsellä, niin kannattaa aina kääntyä jonkun sellaisen puolen, jolla sitä on.
että tuli sitä tuloksia. Että se kumminkin tota, jokainen haluaa niitä tuloksia. Ja jos ei ole ihan perillä siitä, niin kannattaisi kääntyä tosiaan joku ammattilaisen puoleen. Että nettihan on täynnä ohjeita, mutta kun siellä osaltaan kyllä, jos ei osaa sieltä eritellä, että mikä on järkevää neuvomista ja mikä ei, niin tota, siellä kyllä tulee niin paljon huuhaa tietoakin. Ja se valinnan vaikeus sitten ennen kaikkea. Että en mä sitä sano, etteikö jotkut niin nettivalmennukset ole ihan hyviä, että kyllä sielläkin tulosta saa, mutta kyllä se pitää vähän tiettyä yksilöllisyyttä olla, että ei kaikille käy aina samaa. Mutta eipä tässä muuta. Tämä ensimmäinen striimi, ja tässä käsittelin noita asioita, että saattoi vähän kuulostaa, että vähän sieltä täältä meni ja vähän sekaavasti, mutta ajattelin vähän kertoa omia näkemyksiä ja vähän kertoa itsestäni ja omista palveluistani, jotta ei muuta kuin treenatkaa vaan kovaa ja syökää terveellisesti ja laittakaa ittenne vähitellen parempaan kuntoon. Ei muuta kuin kiitoksia ja hei!